olla mahdollista. Mitä ihmettä sinä teet ministerin luon? Bisnistä, bisnistä. Kattopa, meille menestyvillä liikemiehillä on aina pikkasen kiire. Pitikö ihan vähän siirtää? Paljonkohan Espanjan laki määrää miestaposta? Pääsisikö sitä ulkolainen pelkillä sakoilla? Ihastuttava hotelli! No on se niin hyvän näköinen, että ilmeisesti on tultu väärää osoitteeseen. Osoite on oikea, adressene korrekt. Tätä tietä. Mitäs minä sanon? Sinä hätäilit isä ihan liian aikaisin. Sisäänkäynti on ilmeisesti tällä puolen. No niin. Mitä sanotte? Ihana! Erinomaista, Uuno. Minä jo pelkäsin, että me joudumme asumaan johonkin murjuun. Minä pelkään vieläkin. Tässäkö todella asutaan? Ei. Vaan tuolla. Ei voi olla totta. Nyt alkaa mitta olla täys. Jaha. Minä jotenkin vielä kesti sen jiippirämän, joka juuri ja juuri pysyi kasassa tänne asti. Mutta nyt alkaa verenpaine nousta niin, että olen lähes valmis väkivaltaiseen toimintaan. Vaimo! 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 Nyt tarvitaan sun apuasi! Lainaa jotakin metkoasi hetkosiksi! Jok se taas alkaa? Alkaako ne huoneet jo löytyä? No sitähän tässä just ollaan järjestämässä! Ja mekossako luulet sen parhaiten onnistuu? No tää on hätätapaus! Vai tahtotko, että minäkin muuta tänne telttaa asumaan? Mitä? Anna sille mekko! Ja äkkiä! Äkkiä! Hei! Oho. Minusta nämä härkätaistelut on niin kauhean raakoja, että minä välttämättä haluaisin mukaan ollenkaan. Mutta kai se on pakko, kun kerran Espanjassa ollaan. Ehdottomasti. Ja eikä se nyt sen raaempaa ole kuin normaali TV-viihde. Minä taas lähden sinne hyvin toiveikkain mielin. Miten niin toiveikkain? Että onnistuisin jotenkin työntämään Uunon härkien eteen. Koska sattui vierekkäiset paikat. Puske se roskalo ja nuri! Hymyä, herra ministeri, hymyä. Minä hymyilen. Tämä on elämäni onnellisin hetki. Siellä ne pojat kirmaa perhosten perässä. Mutta eihän tuo, mikä on ministerin kädessä, ole perhoshaave. Tämä nurmikon siisteys, se on minulle itse asiassa semmoinen oikein silmätikku, niin kuin sanoisin. Niin. Ja jos sinä nyt katsot suoraan eteesi, niin ymmärrätkö sinä jo, mitä minä tarkoitan? En. Ihan. No, tämä on varmasti auto. En minä sitä halua ollenkaan sanoa, en ollenkaan. Ja tavallaan tämmöisen museotavaran arvo se vaan nousee, mitä kauemmin se pysyy kasassa. Ymmärrätkö sinä, mitä mä tarkoitan? En minä kyllä nyt vieläkään oikein ymmärrä. Voi voi. No hyvä, puhutaan vertauksilla. Jos sinulla on esimerkiksi tikku sormessa, niin mitä sille pitää tehdä? Se pitää ottaa pois. Se pitää ottaa pois. No, sitten tulee vähän vaikeampi vertaus. Jos sinulla on fläkki housussa, niin mitä sille tehdään? Se pitää ottaa pois. Hyvä, tämähän menee hyvin. No, jos minun hienosti hoitetulla nurmikolla on tämmönen vanha nikotteleva peltilaatikko, niin mitä sille pitää tehdä? No sehän pitää ottaa pois heti paikalla. Justiisa, hyppääpä nyt kärryyn ja aja se niin syvälle tuonne lepikkoon, että pysyy. Totta kai, totta kai. Kasko ei tullut heti sitä hoksineeksi. Hyvänen aika.
Älä nyt. Vastaan, mä otin iso joukon valokuvia. Täytyy hakea vaan pois valokuvausliikkeestä. No mä oon hakenut ne jo. Mikäs tämä kuva on? No mitespä tää on? No sitä minäkin aluksi ihmettelin. Tämähän on joku puliukko. Vai niin? Se on sinun ottama valokuva minusta. Entäs tämä? Mitä se esittää? No tämähän on kaunis kuva sinusta mansikkamaalla. Vai niin? Vai sillä lailla? Se on valokuva meidän variksen pelättimästä. Sinun ottama. Uhu. Oi, ja sitten hetki liikkumatta. Niin. Hienoa. Kiitos. Tämä riittikin tällä kertaa, että kiitoksia vaan ja näkemiin. Kiitos ja hyvästi. Kaikki on päin seiniä. Niin on. Mistäs tiesit? Että sä törppö menit rähjäämään sille kuvaajalle. Kato nyt. Nyt se on antanut ne kuvat ehtiin. Ei hassumpi viikonloppu. Saatan tosi viedäkin. Mutta jos tästä firmasta ei siis alkuunsa vapautu mitään muuta kuin tämmönen vaatimaton lähetin homma, niin minä kyllä jatkan Härskin kanssa hätäaputöissä. Se on varma, tiedä se. Itsepähän oot sukuun tuppautunut. Mutta tietämättömänä siitä, että sukun despottimainen päämies käyttää siis omaisia hyväksi kuin ilmaista vierastyövoima. Tämä on siis pahimmanlaatun rasismia, chatokismia. Mennään sekin veremiä. Suuttu se. No niin, se on päivä taas pilalla. Sitteri! Sitteri äkkiä tänne! No, mitä nyt? Tuo patsas, miekä se äkkiä pois. Mitä varten? Kun se tuo mieleen Uuno Turhapuron. Eihän tämä ole yhtään Turhapuron näköinen. No se nyt vielä puuttuu, että olisi näköinenkin. No mitä sitten? No sitä sitten, että se patsas istua jököttää sinä päiväkaudet eikä tee mitään. Ei sitten yhtikäs mitään. No eihän siitä pitäisi Turhapuron mieleen tulla. Ei pitäis niin, mutta kun tulee vaan. Tuossa vikaa. Ja herra, se ei ole mitään vikaa. Anteeksi vaan, eihän se teidän vikanne ole. Vaikka tuo taulukin tuossa tuo mieleen Uuno Turhapuron. Uuno! Missä Uuno? Onko näkynyt täällä? On näkynyt. Mutta ei näy kahteen kuukauteen enää. Että mitä? Uuno ja Elisabeth lähtivät häämatkalle. Ettäkö hää lähti häämatkalle. Millä rahoilla? No sinähän annoit Uunolle miljoonan. Niin, mitä opimme tästä? Emme sitten niin yhtään mitään. Mutta aina kun appiukko tekee jotakin Uunolla, niin aina menee miljoona. Mutta miten me saadaan sille palttoa päälle, kun se huitoo koko ajan? Äläkäs muuta sanoko. On tämä taas varsinainen onnenpäivä. Kun naisten lehdet seuraavan kerran haastattelee meikäläistä ja kysyy, että mitä te herran vuorin neuvos teette niin kuin päivisin, niin minä sanon, että mitäs tässä? Yleensä minä käyn päivisin pukemassa vävipojalle palttoon päälle. Että minä olen vihainen! Ole nyt hetki paikallas! Paikalle! Ei tästä mitään tule! Ja palttoon pannaan päälle vaikka väkisin! Kaarikasin! Minä otan käteen! Mitä käteen? Isäkään on nurin vaan! Nyt on sitten palttoon päälle. Niin, mutta väärinpäin! Nyt se on saattava mahalle, että saadaan napit kiinni! Miten ihmeessä mä olisin pärjännyt yksin Uunon kanssa? En siis millä. Ihanaa, että te tulitte auttamaan. Oikein ihanaa oli minustakin tulla. En ole kuntoillutkaan aikoihin näin paljon. Niitä soita aina vaan, jos tarvitsee panna Uuno potaalle tai vastaavalle. No niin, nyt mennään.